syvään. Tää eniten vaan näitä erilaisia triggeriääniä. Tää vähän naputteluääniä ja sit myöskin mikin sivelyääniä. Ja näköjään myös käsiääniä. Mitä sulle muuten kuuluu? Toivottavasti hyvää. Jos sulla on ollut rankkaa tai vaikeaa, niin mä toivon, että tämä video sinua. Monesti jos minä haluan nukahtaa, kun minä kuuntelen näitä ASMR-videoita, niin minä olen huomannut, että ehkä parhaat videot mulle tai toimivimmat nukahtamiseen on ne, missä ei hirveästi puhuta. Mutta se on tietenkin tosi yksilöllistä, että mikä toimii ja kelle. Jos teet ASMR-videoita, niin mitä uskot, millä
esineet sillä perustein, että itsekkäin perustein, että mikä mua eniten on rentouttanut eri videoissa. Kuuntelen myös teidän toiveita, että mitä haluaisitte kuulla. Yksi toive. Jos tykkäät matalista naputteluäänistä, niin en tiedä, onko parempaa äänetuottajaa kuin tämmönen iso korkkialusta. Thank you.
jos jostakin tykkäät jostakin tietystä videosta, niin tallenna se soittolistaan muutaman kerran peräkkäin, niin se tulee sieltä sitten uudestaan. Thank you.
Thank you.